Hoi! Suurinta satamaa. Kavaine kodes. Onnessa kangoveskanen henga. Kiis. Kavaa sakee. Hamasikainen varma. Humasi. Mikäs? Sano nyt. Hei, olemme täällä jossain keskellä New Yorkia. Tämä on New York City. Big City of New York. Joo. Etsimme apteekkia. Näimme melkein Kalle Lauran, niin tuolla on jotain ermiä. Sano kun ne lähtee. Miksi mä kompastun näin? Ruu! Ei siinä varmaan kuulu mitään. Ei kuulu. Hei vain! Oi mikä seri! Mä tarkkana apteekin varalla. Jos näet... Noniin! Hyvä! Muista lääke! Onks täällä niitä huumeruistuja? Myyttekö te vielä huumeruistuja? Ei! Ei! Nyt lähtee yliopistoapteeksi. Saakohan täällä kuvat? Mietin, jos joku kuulee. Niin mulla on ummetus. Sitten tulee ainakin YouTubeen. Video YouTube. Saa tappo oikeuteen. No, mitä väliä? Kato mikä Red Bull on. Mitä? Oi. Oisko? Ei varmaan, se on kyllä täällä. Ei varmaan. Onpahan varmaan. Ei oo. No eipä Käy ookaan. tuolla aikaisemmin. Tule se sisältä. Se on Onpa vaikeeta. taas vaihteeksi. Mä en kyllä haluais täällä asua, mut muutan tänne silti. Niin. Musta on kyllä hyvä kuva. Noniin. Kuvaan samaa. Pitäisikö ensin niin ottaa omin toimin katsoa tästä Pitäis. löytys? Pitäis. Ennen kuin rupeaa ruikuttaa. Joo. Mitähän niitä? Tämmöstä minäksi. Ajankohtaista ei oo kovin ajankohtaisia ne vitamiinit. Ai se edes kuulu pesään. Kakkosen biokiineet lisää kosmetiikka. Lapset. Lapset. Tähän loppuu video. Camping.